Nimeltä. Nimeltä Marjatta Jääskeläinen, Pelon ääni, Rakkauden katse, runokirjasta. Hopoti, hopoti, hoijaa. Kuusen kerkät linnun leivät, katajan marja, vesilinnun munakuoret, niin valoisaa, niin helisevää. Nyt elinvoimaa satulemaan, että talven yli jaksaa ratsastaa. Seuraava runo on luontopolku tunnelmia. Käsi kiinni ystävää selkärepussa pitkospunta ylös alas. Pitkin kapeaa lankkusintaa. Korviin alkaa kartautua iloinen veri, vesi, vuoripuron solina. Kohdalle päästyämme alla vettä syöksyvä tunturipuro paittaa ilmeensä. Minulle, joka ei näe sitä. Loputtomia pitkospuita, monen nekon kerran paulu jo yltyy. En kaipaa yhtään ylistystä enää. Sitten on tämmöinen kuin kuusikon kannanotto. Mokomaki joulukuusi pöyhistelee taurinkonsa, kun alati juhlaa pukeutuneena meidän keskellämme. Meidän maaperämme juurtuneena. Olet väärää rotua, imet maastamme voiman. Tämä on meidän metsämme, meidän iät ja ajat omistama metsämme, kohisee valtakuusikko. Tahtomattani jouduin eroon heimostani. Ymmärtäisitte, haen hyväksyntää. Haluan näyttää, etten ole mikä tahansa metsäläinen. Eli tällaisia ihania runoja tosiaan Marjatta Jääskeläinen on kirjoittanut. Ja hän istuu tuolla takana ja olen pyytänyt, että hän nousee seisomaan. Ja mielellään hänelle annetaan kuulolit hänellä kanssa.